Meillä on hyvää kokemusta tukea tarvitsevista ihmistä työntekijöinä. Meillä on pitkään vuodesta 1997 ollut Jaakko töissä avotyötoiminnan kautta. Ja muutama vuosi sitten vaihdettiin avotyötoiminta palkkatyöhön. Ja Jaakko on ollut äärimmäisen innokas ja luotettava ja täsmällinen työntekijä, joka on se oman paikkansa työyhteisössä löytänyt hyvin ja kylällä löytänyt pälkäneellä hyvin, että vähintään joka toinen pälkäneelläinen tervehtii Jaakkoa. Että hienoa työtä tehdä. Jaakolla on kiinteistöhuollon työtehtäviä, talonmiehen työtehtäviä tavallaan, että Jaakolla on tässä sellainen sovittu rinki, jonka hän kiertää ja katsoo, että portaan pielet on lumesta puhtaina ja liukkaat paikat on hiekotettuna ja ei ole ylimääräisiä roskia ja mitä siinä nyt vuoden kierron mukaan sitten hommat aina vähän vaihtelee. Jaakko lähtee aina tästä kunnantalolta liikkeelle ja käy aamuisin työpäivinä aina tässä morjestaan ja kertoo pikkasen kuulumisia. Ja tosiaan sitten jos on niin kuin tällainen niin kuin muuten ohjauksen tarvetta tai huolia, murheita tai tarvetta nähdä tovereita, niin näkee sitten niiden parin päivän aikana, kun on siellä kehitysvammahuollon palveluissa mukana. Meillähän on tullut monenlaista hyötyä tästä Jaakon työllistämisestä. Ensinnäkin saadaan paikat pidettyä kunnossa, portaanpielukset puhtaina ja roskat siistittyinä. Ja toisaalta taas Jaakko on kyllä antanut meille kaikille täällä hyvää mieltä ja hyvällä mielellä töissä tervehtii kaikkia, käy kaikkien kanssa vaihtamassa sanain. Ja Pälkäneen kunta on saanut lisäarvoa Jaakon työllistä nimenomaan tästä niin kuin positiivisuudesta. En tiedä, onko täällä muita kunnan työntekijöitä, jotka yhtä tarmokkaasti tervehtii kuntalaisia kadulla kuin Jaakko. Kyllä Jaakko tuo muutenkin niin kuin hyvää mieltä työyhteisöön ja jaksaa jutella kaikille. Meillä on ihan hyviä kokemuksia työhön valmennuksesta, tosin tässä mallissa, millä mallilla Jaakko tekee tätä työtä, se ei ehkä täällä meidän kunnantalolla niin paljon näy, koska Jaakko tosiaan on täällä 3 päivää, 2 päivää sitten siellä kehitysvammahuollon palveluiden piirissä ja saa sieltä sitä tukea ja turvaa. Työhön valmentaja on käynyt katsoa nämä Jaakon yötehtävät, ollut muutamia kertoja mukana ja soittelee tarvittaessa ja varmistelee aina, että työsuhde jatkuu ja kesälomat on sovittu ja ei ole muutoin huolia ja murheita täälläkään päässä. Me ollaan kyllä Jaakon kanssa tässä aika lailla keskenämme selvitty loma-asioista ja lääkärikäynneistä ja muusta, että me ollaan tässä aina juteltu. Kannustaisin ilman muuta muitakin työnantajia lähteä mukaan ja hakemaan itselle sopivaa tukea tarvitsevaa työntekijää. Monella työnantajalla varmasti on työtehtäviä, jotka muuten jäisi hoitamatta tai joita muuten joku joutuu hoitaa oman työn ohessa. Tukea tarvitsevasta työntekijästä voi löytää todella sitoutuneita työntekijöitä juurikin tällaisiin tehtäviin työsuhteet. Meilläkin on osa-aikaisia ja varmaan monessa kohtaa ne on aika helppo sopia sen mittaisiksi, mikä on tekijälle sopiva ja työnantajalle tarpeellinen. Että luulen, että tämmöisiin yhteiseen hyvään lopputulokseen kyllä varmaan löydetään niin kuin ratkaisut näissä kohtaa. Tukea tarvitsevan työntekijän palkkaukseenkin on mahdollista saada tukea palkkatukena TE-toimistossa, jota pystyy tässä kohden hyödyntämään. Että kustannuksetkin jää loppujen lopuksi aika pieniksi. Mä näen, että Pälkäneen kunta on tässä vahvasti plussan puolella tässä yhtälössä. Thank you.